Joo, toi se vaan on hieno tommonen, kun on sininen taivas ja sitten yksittäisiä tollasia pilviä tuolla. Vähän isompi sais ehkä olla toi, mutta... Ja sitten punainen talo tossa, sekin sopii hyvin tohon. Ja valkoista sinistä. Aika suht koht hyvä, ei ihan ehkä täydellinen. Talo voisi olla vaikka vähän isompi, niin kuin lähempänä tai isompi jotenkin, ja sitten toi pilvi vähän isompi ehkä. Mutta kyllä aika kohtalaisen hyvä tommonen maisema tai tommonen. Ainoa mikä pilaa, niin on tää saatana lärvä tässä. Eikö tää on nähty jo vaikka kuinka monta kertaa? Aina saman näköinen. Naama ei ikinä muutu mihinkään. Suunnilleen 2012 aloitin kuvaan niin kuin omalla naamalla. Niin ei se on saman näköinen ollut silloinkin. Mitä ihmettä? Joo, hai sitten tota... Tehäs nyt, mä itse asiassa pysähyin vaan. Okei, piti pysähtyä tähän. Mulla oli jo kamera tuolla repussa ja... Mut sit ton takia piti oikein vielä laittaa kamera takas jalustaa kiinni. Niin tehdään tässä nyt samalla sitten. Elikkä hai tuolta vähän multaa. Tällaista. Se on vähän vielä... Routa on ajanut porsaan kotiin tai sitten ei ole ajanut. En mä tiedä miten päin se menee, mutta... Sen mä tiedän, että lapiolla, mä otin lapion oikein mukaan, että ottaa sitten tätä multaa sieltä tonne sitten johonkin muihin juttuihin. Mutta itse asiassa, ja kirveshän oli siellä jo valmiina siellä jemmassa, niin se olikin niin, että se kirves olikin siinä paras työkalu. Tätä yritti sieltä, siinä piti oikein kunnolla lyödä, että se taivan jääs niin kuin ihan kunnon roudassa. Ei siinä lapiolla tehnyt kyllä mitään. Ei olisi saanut pelkällä lapiolla. Onneksi oli kirve siellä. Mutta en mä siis, ei toi nyt... Vähän jotain, tai... En mä tiedä mitä mä tuolla teen. Mutta... Onpahan nyt sitten multaa ainakin kämpässä. Se pitäisi aina hakea, ottaa alkutalvesta, syksyllä, siinä syksyllä ottaa multaa sitten, jos yhtäkkiä talvella tarvii multaa. Tai tehdä mulla kanssa. En zoomaa. Tekis mieli zoomaa, mutta ei saa zoomata.